No niin, tervepä terve ja tervetuloa työkaluvideoiden pariin jälleen pitkän tauon jälkeen. Ajattelin, että tänään katsotaan vähän tällaisen harrastelijan työkalukokoelmaa siihen tarkoitukseen, että laittaa itse autoja kotona. On joku tila, missä laittaa, toki se voi olla muuallakin kotona, mutta perus yksinkertainen työkaluvalikoima, millä pystyy tekemään perusremppaa, huoltotyötä ja muuta. No niin, aloitellaan sitten. Ensimmäinen, mitä tarvit, on jonkinlainen hylsysarja. Se, mistä kannattaa aloittaa, on nämä 3 kautta 8 tuumaiselle räikkävääntimelle. Hylsysarjoissa 6-kulmainen on se ehdoton. Näitä on 12-kulmaisiakin, mutta ne helposti pyöräyttää puttien päät ja mutterit soikeiksi ja jossain niitä tarvitaan, mutta tämä perussetti kannattaa ostaa 6-kulmaisena. 3 kautta 8 ehkä voi lähteä jostain 10. Mulla lähtee itse tässä nyt 6 päätyen tonne 20 milliin. Oikeastaan ihan mikä tahansa halpa sarja käy. Jos haluaa vähän panostaa enemmän, niin voi panostaa, mutta enemmänkin se, että sulla on kaikki millimetrikoot, mitä tuut tarvii. Ja sitten se, että kannattaa ottaa hylsyt sekä lyhyenä että pitkänä. Kaikissa sarjoissa ei ole koko matkalta kaikkia millimetrikokoja, mutta niitä voi ostaa sitten täydentääkseen niin yksittäisinä osina. Sitten toinen sarja 3 kautta 8 jälkeen on 0,5 tuumaisella räikkäkannalla. Nämä melkein kannattaa ostaa iskuhylsyinä, eli nämä on tällaista mustaa metallia. Näitä voi käyttää iskukoneiden kanssa turvallisemminkin. En sano, että näitä ei voisi käyttää. Olen paljon niitäkin käyttänyt, mutta siinä on se vaara, että jos tämä särkyy, niin se särkyy pieniksi palasiksi, kun tämä vaan taittuu auki ja on niin kuin sinällään ehkä turvallisempi. Joskus, jos harrastus menee pidemmälle, niin ehkä voi ostaa sitten myös kromattuna versiona. Niissä voi olla seinä, missä pikkasen eroa, että ei välttämättä johonkin harvinaisen tiukkaan paikkaan mahdu paksuseinäinen. Se ei nyt tässä näy kauhean hyvin, mutta sitten jos mennään tonne isompiin kokoihin, niin seinämä paksuus tässä voi tulla joskus johonkin ahtaaseen kolon rajoitukseksi. Itellä näyttää olevan tällaisia MTX Motonetin hylsyjä. Hyvin on pärjännyt. Nämä kannattaa kans ottaa lyhyinä. Tässä on Piltemän lyhyt. Ja sitten 3, ei niin tärkeä hylsysarja on varttituumasta 1 kautta 4 sarja. Nämä on tosi pieniä sitten jo. Ja jos sulla tulee vaikka tämä 3 kautta 8 tuumaisen sarja tänne 6 milliin, niin sä et oikeastaan näitä tarvi sitten. Ehkä jossain ahtaissa joku erikoishylsy 5,5 millinen voi olla sellainen, mitä tarvit. Mutta tämä on ehkä kaikista vähiten käytetty hylsysarja. Toki itse ehkä nykyään käyttää enemmän niissä kohteissa, missä on ahdasta, niin tulee käytettyä tätä. Itselläkin menee tämän 14 milliin asti kumminkin.
No sitten, millä niitä hylsyjä väännetään harrastajalle, ensimmäinen ehdoton on tietysti usein hylsysarjan mukanakin tulee joku räikkä. Näitä on monenlaisia. Räikässä ehkä hintaa tekee se, että hammastus on toisissa vähän harvempi, toisissa vähän tiheämpi, kuten tässä. Gearwrenchin 120 hampainen kääntyy, sillä saa käännettyä hylsyä huomattavasti pienemmässä tilassa kuin tällaisella vähän harvempi hampaisella räikällä. Eli jos sulla on ahdas tila, missä ei ole paljon varaa liikuttaa, niin se on sitä helpompaa, mitä tiheämpi hammastus sulla on. Puolen tuumaisia hylsyjä ajetaan myös tietysti sähkökoneilla tai paineilmalaitteella. Tämä on ihan yleinen esim. Pyöränpulttien avaamiseen. Tänne vaikka tuosta 17 tuuma hylsy. Saat sen koneella iskettyä auki ja kiinni. Mitä muuta tarvit? Jatkoja muutama. Jatkoissakin on pikkasen eroja. Eli kannattaa hankkia tällainen, missä on tällainen keinuva tämä pää. Se on pikkasen pyöristynyt. Tuolta se vaikuttaa niin, että sä pystyt hylsyä. No, pikkasen nostamalla tähän tulee pieni liike. Niin tämän pystyy vähän, jos sulla on ahdasta, niin kulmaan saattaa. Sitten tämä menee lukittua alas, niin sitten tämä on yhtä jäykkä kuin tällainen normaali suorapäinen. Jatkoja on monenlaisia, niitä muutamalla perusjatkolla pärjää alkuun hyvin, mutta niitä kertyy sitten ajan kanssa. 3/8 tuumasten avaimet on vähän pienempiä. Niitä on itsellä muutama avain, tällainen pyörivä hyvä. Sitten vähän pidemmällä varrella. Mitä pidempi varsi, sitä parempi vääntömomentti tulee siihen. Samoin tässä Gearwrenchin 120 hampaisessa on taittuva pää, jolla saa sen tiukan paikan hoidettua. Suunta vaihtuu tosta. Sitten on ihan tällainen lyhyt. En hirveästi käytä itse, mutta tämä on tullut 4 räikän sarjassa. Tietysti tämä on hyvä siinä vaiheessa, jos haluaa nopeasti avata vaan jossain ja liiketilaa ei ole hirveästi. Kauhean kireelle tai tiukkaa tällä ei saa auki, kun sitä vipuparkkaa ei ole, mutta voi olla ihan hyvä jossain. Samoin 3/8 jatkoja muutama. Varttituumaisten hylsyjen tosiaan käyttö auton korjaamisessa on jonkin verran harvinaisempaa, mutta kyllä sieltä niitäkin löytyy 8-millisiä muttereita. Samoin niissä on omat sitten räikkäänsä ja sitten on erilaisia. Tämä on esim. Taipuva jatko, jolla pääsee vähän tiukempaan paikkaan. No, perushylsy kun on käsitelty, niin se ei vielä riitä.
riippuu vähän minkälaista autoa huollat tai teet. Jos on jenkkiauto, jos olet joku jenkkiharrastaja, niin sittenhän sulla pitää olla hylsyt tuumasina. Ja sitten jos on saksalaisia, niin tarvitaan paljon torksia. Torksia nyt menee joka paikkaan muutenkin. Torksia on sekä tällaisia räikkävääntimiä, mutta sitten niitä on myös tällaisina avaimina. Käytännössä hylsysarjatorkseja on ihan kätevä. Sitten tarvitaan toki e-torkseja, eli naaraspuolinen versio. Sitten tarvitaan XZ:n avaimia. Jenkin puhuu triple squareista. Varsinkin vakkilaisissa tuttu. Näitä on kahta erilaista. On sellaista, missä ei ole täällä päässä reikää. Ja sitten johonkin esim. Audin vaihteistoöljyihin tarvitaan tällainen, missä on vielä reikä tuossa keskellä. Että siinä tulpassa on sellainen pieni nyppy, joka uppoo tuonne reikään. Näitä kyllä saa ihan helpolla tilaamalla. Kuusiokoloja tarvii. Kuusiokoloavaimiakin voi käyttää tietysti. Tällaisten hylsyjen käyttö muulla kuin räikkävääntimellä siinä vaiheessa, kun otat vaikka auton pohjasta katteita irti, niin nopeampi. Jos on sähköisiä iskuvääntimiä tai muita, laittaa tällainen adapteri tähän, mihin saa hylsyyn ja sillä ottaa nopeammin asioita irki. Näitä on muutamalla eurolla saatavissa joka koko puolen tuuma 1/4 kasa. Sitten on tietysti jotain erikoishylsyjä, mitä tarvii 3/2, 12-kulmainen, ehkä johonkin pyörän napaa. Sitten tietysti on ehkä se yleisemmin tehtävä homma, eli renkaanvaihto, renkaan irrotus, jonka joutuu tekemään melkein joka remppahommassa. Niihin on erilaisia tällaisella nailla suojalla, vanteita suojaavalla kuorella olevia omia hylsyjä. Sitten vielä hylsyihin liittyen puhuttiin jo siitä pulttimoposta. Se, että kun sulla on piukka pultti tai mutteri, niin ei kannata sillä räikkävääntimellä vääntää sitä alkuun auki. Siinä voi mennä hampaat. Se mitä sä tarvit, niin ainakin tällainen 0,5 tuuma vääntörauta, jolla voi surutta sitten vaikka pienen putkilisän kanssa vääntää piukat auki. Nää ei paljon maksa. Sitten mikä liittyy vielä pultteihin ja vääntimiin, mikä on hyvä olla, on tällainen kulma. Osassa niissä, eli niissä jatkoissakin sai vähän kääntyvyyttä. Tässä on kone, tätä voi ajaa iskevällä koneella. Tässä on ihan tällaiseen räikkävääntimeen menevä. Tämä kääntyy vähän jyrkempään kulmaan, mutta ei ole ihan niin varma toiminen kuin tämä, joka kääntyy vähän pienempään kulmaan. Niitä on kanssa eri kokoa, 3/8 ja 0,5 tuumaa.
Sitten mitä joskus tarvii, niin K-muuntaja, eli muuntaa puolen tuumaiseen hylsyyn saat sitten pienemmän tuon pienemmän hylsyn kiinni. Nekään ei paljon maksa. Ihan käytäviä olla olemassa. No sitten vääntimiin vielä kuuluu momenttiavaimet. Käsimomenttia paljon aina vedetään, mutta kyllähän se yhä varmaan enemmän tärkeää on nykyautoissa saada ne oikeaan momenttiin. Näitäkin tarvii valitettavasti sekä puolentuumaiset, sä saat renkaat kiristettyä, alumiinivanteet sopivaan momenttiin, vähän enemmän vartta, että pystyt vääntämään. Sitten 3/8 pienempään tilaan mahtuu. Vääntö momenttialuekin on tietysti eri. Tässä on 70-300. Nyt niin tässä on 20-100. No sitten tässä on tällainen pieni 4-20. En ole juuri käyttänyt. En muista minkä takia olen hankkinut joskus. Se alkaa olla niin pieni, että sen ehkä laittaisin itse käsimomenttiin. Mutta nämä 2 aluetta näillä päästään jo pitkälle. Ja niiden ei tarvitse olla kalliita. Näissähän on hirvittävä määrä variaatio. Itsellä on nämä harrastaja kun on ja autotallissa omille autoilleni teen ja kavereiden autoille heidän suostumuksella ja yhteistyössä hommia, niin ei ole ehkä se niin tarkka, vaikka moottoreitakin on tehty. Ehkä moottorin kiinnittimissä pulteissa se on se, että jos olet tietysti joku huippumoottorispesialisti, niin sulla on digitaalimittarit ja niissä vielä astenäytöt päälle, mutta kyllä näilläkin on pärjätty. Tietysti autot ei ole mitään huippuautoja ja kilpureita ollut, eikä nyt erityisen kalliitakaan, että ihan perusautojen laittoon niin on pystynyt. Näitähän pitäisi kalibroidakin. Tässä on 2012 ilmeisesti tässä kalibroitu tämä tehtaalta lähtiessä, sen jälkeen sitä ei juuri ole kalibroitu missään, joskus testattu, että tiedetään suurin piirtein, että se näyttää jotain sinne päinkin. Ja nämä kun on jousitoimisia, niin näissä on tärkeää se, että muistaa palauttaa tämän aina käytön jälkeen nollaan, ettei jätä sitä tiettyä säädettyä momenttia tähän, vaan palautat sen nollaan, ettei se jousi veny, niin pitää vähän paremmin pidempään tarkkuuteen. Nykyään digitaalikoneet on hienoja ja tarkkoja, mutta hintakin on sitten ihan eri luokkaa, että sitten täytyisi perustella se ehkä jo siihen, että tekee ammatiksi, että pystyt yhden 400-500 heittää siihen yhteen työkaluun. No niin, sitten seuraavana ryhmänä oikeastaan hylsysarjojen jälkeen tärkeä sarja, mitä tarvitaan, avainsarjat, nimenomaan lenkkiavaimet. En nyt näitä kaikkia kerännyt, kun ne on
työkalulaatikossa, mutta hylsyjen lisäksi tällainen perus avainsarja suht pitkällä varrella, että saat vääntöä siihen, toisessa päässä auki oleva ja toisessa suljettu. Tärkeä perustyökalu, jolla pystyt tekemään hyvin paljon erilaista. Tällainen suora sarja ehdottomasti kannattaa hankkia koot lähtien tuolta ehkä 10 millisestä tuonne 2, sitten jotain kokoja 2, 4, 30kin voi laajentaa sinne suuntaan, mutta mahdollisimman kanssa yhteneväisellä katkeamattomalla sarjalla. Tämä on se perus työkaluhylsy sarjan lisäksi. Sitten siitähän on monta eri varianttia. On sitten näitä räikkäpäällä olevia, taipuva, mahtuu ehkä vähän hankalampaan paikkaan. Tässä on yksi Kierrentsin sarja. Lähtee 8 millistä. Menee tuonne 2, katkeamattomana sitten 2, 4, 2, 5. No sitten on tällaiset Mantaini kanssa ihan kätevät, näillä pääsee tiukkaan paikkaan. On suunnanvaihdolla kääntyvä tääkin, mutta nämä on ehkä sellaisia sitten myöhempiä, jos harrastus jatkuu ja tarvii lisää, niin hankkisin ensimmäisenä nämä. Sitten on tietysti tällaisia, mitä on vähän taivutettu, sä pääset vähän syvemmällä olevaa mutteriin tai pulttiin kiinni. Ja hyvä sarja tääkin, tää on joku ihan, ei minkään merkkinen, mutta ei maksa paljon, mutta on ihan kätevä, että ehkä ostasin tällaisenkin jonkun pienehkön sarja. Mutta tämä sitten jossain vaiheessa, kun ei jaksa vääntää enää niin paljon, niin tulee arvostamaan tätä räikkäpäällä olevaa. Ja ehkä tämä ja tämä olisi se ensimmäinen hankinta. Sitten seuraava, mitä tuut varmasti tarviin, on ruuvarisarja. Oikeastaan harrastelijan ei kannata laittaa ruuvareihin ihan hirveästi, ainakaan aluksi rahaa. Jos ei ne ihan surkeinta laatua osta, niin kyllä ne pitäisi kestää jonkin verran. Tarvit ison talttaruuvari. Sitten toinen oikeastaan mitä tarvit, niin on tällainen tosi pieni. Ja saa kairattua johtoja auki ja irti ja osia. Iso käytetään myös samaa hommaa. Tämä on tällainen iskettävä malli. Voi antaa vasaraa tälle päähän. Harvahan näitä käytetään enää ihan ruuvien aukamiseen, mutta siihenkin. Sitten tarvit ristipääruuvareita. Niitä on tähtimallista tai PZ ja PH. Niissä on hieman erilainen kuvio. PZ on ehkä se yleisimmin käytössä oleva 1, 2 ja 3 koko. PH:sta tässä nyt esillä 2 kanssa. Sitten jos käyt paljon japanilaisia autoja, niissä on pikkasen erilainen ristipäämalli. Joissain tiukoissa kannattaa miettiä, että onko tarvetta sitten tällaiseen ihan omaan ruuvariin. Tässä on tämä iskettävä
kääntävä malli, jossa on nimenomaan noihin japski-autoihin sopiva kärki. Ne kyllä aukeaa näillä muillakin, mutta ei ehkä ihan niin helposti ja rikkoo sitten kantoja. No sitten seuraavana ryhmänä on erilaiset pihdit. Oikeastaan mitä tarvit tästä setistä. Isot tällaiset putkipihdit. Nämä on Knipexin tällaiset papukaijat, helpot säätää. Hyvin puree, vahvat vääntää. Ne on ehkä ehdottomat, mutta paljon halvemmat putkipihditkin on, niin käy. Tai muuten tällaiset siirtoleukapihdit. Sitten tarvit sivuleikkurit. Tässä ne on tällaiset ikivanhat pienet. Sitten on vähän isommat. Jommat kummat. Sitten ihan tavalliset tonkit. Sitten tällaiset ohuemmat pitkät kärkipihdit. Pääsee pieneen tilaan. Mahtuu hyvin. Pystyt nyppää, asentaa. Toinen malli niistä vähän käännetyillä, mutta jos ottaisin tuollaiset suorat. No sitten vähän lisänä, jos vaihtaa öljyjä, itse on peltinen öljysuodati, niin tällaiset pihdit, muutaman euron pihdit, ehkä kätevät. Sitten bonuksena itse tykkään letkujen irrotuksessa, varsinkin jos on vanhempi auto ja menee muovisiin letkuliittimiin letku, niin sen saa helposti rikki sillä, että et saa sitä letkua irtoa, vaikka irrottelet sen koukulla sieltä, mutta nämä letkun avaajat, tällaiset, mikä tulee siihen väliin ja se kampee se letkun irti, niin on kyllä ollut tosi kätevät itsellä. Maksaa Kiinasta tilattuna muutaman euro ja toimii todella hyvin. Suosittelen. No tässä sitten ei niin välttämättömiä heti alkuun, mutta kumminkin hyviä olla olemassa. Tarvii lukkopihtejä, sitten jonkinmoisia letkun sulkimia, muoviset ei maksa juuri mitään, myydään 3 sarjoissa. Lukkorengaspihdit, aluksi kannattaa ehkä ostaa tällaiset halpikset, jossa pystyy muuttaa irrotettavalla päillä sekä aukeavaan suuntaan että sulkevaan suuntaan ja eri kokoihin. Sitten kun tulee tarpeelliseksi ostaa kunnon sarja, niin se voi tehdä. Yksi mitä itse vakkilaisessa on tykännyt, siellä letkuside pihteä, jolla saa letkupuristimia auki ja pysyy auki. Kiinasta ei maksa juuri mitään. Ja sitten vuorossa väkivaltatyökalut, eli vasaroita. Tarvii autohommissa ehkä eniten tästä lyhyttä minilekaa, pieniä napsutteluja noilla. Ja sitten joskus näitä rekyylettömiä vasaroita. Sitten tarvit vääntörautoja. Tässä ne on aika lyhyt, pisempi on ehkä parempi, mutta näitä vähän lyhyempiäkin tarvit. Varsinkin jos olet auton vaan tunkilla nostanut ja pitää alla vääntää jotain vaihteistoa kytkintä irti.
Sitten koukkusarja saa muutamalla eurolla. Hyvä esim. Tiivisteiden irti pyörittelyyn, kaikkeen muuhun, erilaisten liittimien aukamiseen. Niitä on eri kokoisia. Pienellä sarjalla pärjää hyvin alkuun. Sitten on vähän tällaisia erikoisempia, millä saa vaikka jäähdytysletkuja kaiverrettua irti, kun ne on jämähtänyt vähän vähemmän rikkovasti kuin näillä pienillä piikeillä. Sitten muutama joku perusviila. No sitten siirrytään diagnosointiin laitteiden avulla, eli vikakoodi kun tulee, niin se pitää jollain lukea. Autosta löytyy yleensä siitä kuljettajan puolelta polvitasolta sieltä koelaudan alta pistoke, johon saadaan vikakoodin lukija. Ihan sellaiset perus yksisuuntaiset koodinlukijat, ei montaa kymppiä maksa. Sitten on vähän edistyneempiä, jotka maksaa vähän enemmän. Ja sitten jos sulla on oikein autokorjaama, niin sitten sulla on jo todella hienot ja kalliit laitteet, joilla pystyy tekemään diagnoosia ja ohjelmoimaan ja kaikkea muutakin. Mutta ne on sitten jo tonnien, kymmenien tonnia ja ylittäkin projekteja. Ihan perus muutaman kympin koodilukija varmasti on se kaikista paras ostos. No sitten seuraavaksi sähköpuolen hommia. Niitäkin valitettavasti tulee esiin aina silloin tällä. Itse henkilökohtaisesti en tykkää siitä puolesta. Mutta mitä sä nyt tarvit, niin jonkinmoinen yleismittari. Tällainen suht halpakin kelpaa. Tietysti tällainen koetintesteri. Sitten sähköjohtojen liitäntöjen tekemiseen, kuorimiseen tarvitaan juottamiseen jonkinmoisen juotoskolvin. Ja ehkä pitäisi niitä vattasulakkeita jonkinmoisen kokoelman. No sitten siirrytään sähkö- ja painoilmatyökaluihin. Se ajatus, että nämä tulee varmaan jossain vaiheessa hankittavaksi ja osalla on varmaan jotain jo onkin, mutta se perus porakone, jolla pystyt ruuviakin vääntämään, se on varmaan sellainen ensimmäinen hankinta. Siihen terät tietysti, poran terät, ne kannattaa ostaa hyvälaatuiset, jos niitä saa terotettua. Sitten toinen suunta on, että ostaa halvimmat mahdolliset. Sitten joku pulttimopo, millä saa renkaat irti. Itsellä on eniten käytössä kumminkin paineilmavehkeet, tykkään käyttää, mutta paineilmavehkeessä on tietysti se, että kompura täytyy olla. Ja riippuen mitä tekee, niin sitten kompuran koollakin on väliä. Sitten jos tehdään pitkiä hiontoja, maalauksia, tarvitaan paljon erilaisemmat paineilmalaitteet kuin perusrenkaanvaihtoa. Perusrenkaanvaihto sujuu tällaisellakin akkukoneella. Se on vähän, että mihin sitä lähtee. Paineilmakoneet on kumminkin huomattavasti halvempia kuin nämä akkukoneet, mutta akkukoneet on sitten käyttöön myös monessa muussa kuin pelkästään auton laitossa ja huoltamisessa ja korjaamisessa. Itsellä on molemmat ja kyllä tallissa kompura on ahkerassa käytössä.
Sähkökoneissa kannattaa miettiä, että mihin lähtee, mihin merkkiin, koska sitten mitä enemmän sulla on samoja koneita, niin sulla on myös niitä akkuja. Milwaukee on hyvä. Itse silloin kun on parikymmentä vuotta sitten lähtenyt ostaa laadukkaampia koneita, niin olen DeWalttiin lähtenyt ja siinä on pysytty ihan ok. Sitä ennen oli Biltema, ei Biltema, vaan Bauhaussi 5 vuoden takuulla olevia halpiskoneita, joita vaihdeltiin sitten. Mutta kyllä nämä on tietysti nämä oikeat merkit on huomattavasti laadukkaampia. Japanissa tehdään hyviä koneita. Sitten Milwaukee taitaa olla se ykköskone nykypäivänä. Sitten on DeWalt ja Bossia, että niistä sitten vaan valitsee kukkaron mukaan ja omien mieltymystä. Mutta sitä paineilmaa ei kannata unohtaa, sillä saa huomattavan laajan sarjan työkaluja huomattavasti edullisemmalla hinnalla, kuin että ne ostaisi akkukoneina, mutta ymmärrän kyllä akkukoneiden kätevyyden ja tosiaan ei se paksu paineilmaletku roiku sitten perässä puolensa ja puolensa. Ja sitten tietysti jos on mahdollisuus käyttää molempia, niin sehän on vielä parempi. No sitten eräs tärkeimpiä tavaroita, mitä tarvitaan, on tietysti valo ja näkyvyys. Se, että pääset kattoo, auton alla on aina pimeätä, kun tehdään ei niin optimaalisissa oloissa on vielä pimeämpää, eli se valo on supertarkka ja tärkeä asia. Ehkä eniten käytän tätä, tän saat pystyy, tän saat roikkuu, omalla toki patenttivirityksellä. Tässä ei ole magneettia pohjassa, mutta sellaisiakin valoja on, missä on. Toinen valo, jonkinmoinen tavallinen fikkari, millä pääset tutkimaan sinne konehuoneen alla, että mitä siellä nyt on, mahtuu pieneen tilaan. Sitten yksi vaihtoehto on tällainen halpa ledivalasi, ohkone, tulee iso valo laaja-alaisesti, saa pieneen paikkaan mahtuu magneetti pohjassa, saa vaikka konepeltiin kiinni. Sitten mitä näkyvyyteen tulee, peili teleskooppivarrella, että pystyt katsoa jonkun taakse, jonkun alle, johonkin pahaan paikkaan. Ja pystyt sillä etsiin sitä pulttia ja mutteria, joka tippui sinne konehuoneeseen, ja sitten sä tarvit magneettipoimia, jolla sä pääset sitten tökkiin sitä kadonnutta mutteria sieltä moottorisiasta. Nämä halpoja, mutta erittäin tärkeitä lisävarusteita. Sitten jos sinne tippuu joku, mikä ei magneettiin tarttu, sä tarvit tällaisen kourallisen, jolla poimia, jolla sä pääset sen sitten poimiin sieltä, kun olet löytänyt sen valolla ja peilillä ja muulla. Mutta tosiaan valaisu. Toinen mikä on, mitä mulla ei nyt tässä on, mutta mitä käytän melkein aina itse, on otsalamppu. Se on kätevä käsillä, kun pitää saada tehtyä töitä, niin sitä fikkaria et pysty pitämään käsissä silloin, jos molemmat kädet on kiinni, niin kuin yleensä on. Otsalampulla näet just sinne, minne tarvii. Toinen on sitten tämä, että tämän pystyt tunkemaan sinne vaikka koneen joskin rakoseen, jossa se näyttää just siihen kohtaan, mihin tarvii. No sitten tietysti auto täytyy saada jollain ylös, kun sitä laitetaan. Siihen on olemassa tunkit. Ja sitten
pelkästään lifti alla ei pitäisi työskennellä, että se pitää turvata jotenkin, niin pukeille nostaa auto. Ei kannata siihen auton omaa salmiakkinostimeen luottaa, se ei ole tehty sitä varten, vaan tällaisia ihan hyviä vähän raskaampia tunkkeja löytyy kyllä kaupoista. Alkuun itse menin monta vuotta tällaisella pikkutunkilla ja kyllä sekin on kestänyt, vaikka sillä on nosteltu kyllä tosi paljon. Tosiaan tässä oli nyt katsaus sellaisiin perustyökaluihin, mitä tarvit siinä vaiheessa, kun on intohimo alkaa omaa autoa laittaa tai haluat säästää sen muutaman satasen tekemällä perusjuttuja itse. Autossa ei ole enää takuuta. Haluat tehdä sitä, työkaluja on ehkä jo muunkin kautta olemassa jotain. Niin kyllä silloin perusrenkaanvaihdot ja öljynvaihdot ja pikkukorjaukset, jarruhommia pystyy tekemään. Nykyään tosiaan YouTubesta löytyy kamaa ja aika pienellä työkalumäärällä pääsee alkuun, että niitähän ei kukaan osta kerralla, vaan vuosien aikana niitä kertyy ja tulee hankintoja. Tosiaan tuossa oli nyt käyty perustyökaluja läpi, pistä kommentteihin, jos mulla jäi jotain olennaista, jonka sä hoksasit tuosta listasta pois. Työkalujen määrähän sitten lisääntyy, kun harrastukset etenee ja sit sä tulet tarvii hitsi-hommia, hitsauslaitteita, no niitä voi toki lainata, voi pyytää kaveria tekemään, tarvit rälläkkää, tarvit sitten jo erikoistyökaluja, joita tuollakin seinällä on jonkin verran. Itsellä työkaluja tulee toki käytettyä myös muissa hommissa ja ei pelkästään auton korjaustyökaluja. Eli sinällään niillä on paljon muutakin käyttöä. Mutta hei, kiitos kun katsoit video. Toivottavasti nämä kiinnostaa. Muistakaa peukuttaa ja muistakaa liittyä seuraajiksi. Vaikka näitä videoita ei nyt kauhean usein tukka, mutta kyllä se aina ehkä innostaa tekemään sitä vielä vähän lisää. Palataan.